No niin, hei! Nyt me ollaan seisottu täällä näin jo pitkän pätkän vaan kuuntelemassa puheenvuoroja, jotka on ollut äärimmäisen ansiokkaita. Myönnän, meillä on ollut äärimmäisen laadukkaita puheenvuoroja täällä kuultavana tänään. Mutta se voi käydä myös hieman tylsäksi. Jalkoja kenties alkaa painaa ja selkää. Nyt meillä on mahdollisuus toiminnallisin keinoin kokeilla hallituksen kaatamista näin kuvainnollisesti. Harjoitellaan sitä syyskuun toista päivää. Moi! Ehdotan, että otamme yhden kierroksen poliittisesti virittynyttä pölkkyä, keräännymme puoli ympyrään, kaikki heitämme kapulaan kerran ja katsomme, saammeko nämä pölkyt nurin. Sen jälkeen palaamme puheenvuoroihin. Katsomme, tapahtuuko tämä 5 minuutissa. Tulkaa mukaan, älkää jättäkö mua yksin. Kiitos. Eli kuka haluaa kaataa hallituksen? Käsi ylös! Ei. Ja sinne vaan jonoon! Mä haluan heittää selossa on, mä en ymmärrä mölkyn tai pölkyn säännöistä, mutta ilmeisesti pitää pystyä kummaamaan noita puupölkylöitä. Oo, sieltä kossi ensimmäisellä heitolla nurin. Hyvä avaus, hienoa. Seuraava on hyvä yritys, mutta se on vaikea. Tämä osoittaa, me ollaan saatu osoittaa mieltä hallitusta vastaan jo useita kertoja. Me tiedetään, että se ei ole helppoa kaataa hallitusta, mutta siihen on pystytty ennenkin. Sanoutumaan vähemmästäkin. Meidän nykyinen hallitus on ansioitunut nyt niin karmeasta politiikasta, ihmisarvoa loukkaavasta politiikasta, että olisi jo korkea aika pistää se vaihtoon.